mulla on visaisia kysymyksiä. Yksi on siitä, että mitä jos ihminen haluaa lemmikkilampaita, niin mitä pitää ottaa huomioon? No, ensimmäinen asia, mitä ehdottomasti pitää ottaa huomioon, on se lampaita, koska lammas on aika semmoinen obligatorinen laumaeläin. Mun mielestä lammas ajattelee kaiken sen lauman kautta. Ja niille se niinku porukka on tärkein. Ja meillä oli alun perin 5 lammasta, mikä on musta niinku ihan absolute minimi. Tuo on pieni porukka kyseessä ja sekin on tosi vähän. Ja sitten meillä tuli 2 lammasta lisää, mikä nyt on 7. Ja se jo toimii paljon paremmin laumana kuin se 5 lammasta. Ja 3 mun mielestä ei ole vielä lauma. Mä oon ihan samaa mieltä tosta, koska mullahan on välillä kuvauksissa tarvitaan lammas, niin että 1 lammas näkyy kuvassa, niin sillä lähtee myös kavereita mukaan. Ja ihan saman huomaan, että jos niitä on vaan niin kuin muutama, niin se on tosi vähän vielä. Mitä enemmän, niin sen parempi, että sitten on tosi rentoja, kun niitä on.